Ja moro! Mun nimi on Seeffi ja mä haluan esittää teille mun yrityksen nimeltään Tigertech Oy. Käydään katselemaan mitä mulla on täällä. Ja tämähän on melko kompaktikokoinen tila. Ensimmäinen kone on saapunut ja se on nyt iskukunnossa. Vielä odotellaan 2 muuta konetta tänne. Lähdetään katselemaan vähän mitä mulla löytyy tästä. Heti ensimmäisenä on vähän pienempi manuaalisorvi, jolla on tarkoitus ainoastaan tehdä vähän turhanpäiväisiä osia, kiillotuksia, pieniä sorvauksia, työkaluja tai työkaluihin muokkauksia. Ja seuraavana meillä onkin sitten se meidän pääkone, jolla tuotetaan niitä oikeita rahaa ja josta tulee aika paljon videomateriaalia vähän eri muodossa. Ja tästä löytyy 10 vuotta vanha Haas VM2 rotokoneena toiminut ja kaikki pitäisi olla kunnossa. Enää vaan odotellaan muutamia asioita tänne tuotantoon ennen kuin saadaan oikeasti kaikki käyntiin ja saadaan oikeasti kaikki tip-top kuntoon. Ja seuraavaksi meillä on pientä rengasrallia täällä. Täällä meillä löytyy varasto. Täällä hienossa bunkkerissa. Ja täällä me pidetään sitten kaikki meidän tavarat. Kompura pysyy omanaan tuolla. Ja sitten täältä löytyy vähän lisää työkaluja. Mitä meillä onkaan täällä. Työhön tarvittavia asioita. Tämmöisiä pieniä vermeitä. Ja sitten seuraavaksi mun toimisto. Sehän ei ole mikään kovin kummollinen. Täällä tulee vietettyä suurin osa päivästä. Uusia tuotteita vähän omiinkin hommiin ja myöskin uudelleen piirrettyä asiakkaiden toiveista tuotteita ja niiden valmistusmenetelmää. Tää on tämmönen. Ja mä perustin Tigertechin sen takia, että mä halusin näyttää kaikille, kuinka hieno ala tää on ja merkittävä Suomen ja maailman mittakaavassa. Ja mä halusin näyttää kaikille myöskin sitä, mitä täällä ovien sisällä tapahtuu ja mitä se pitää sisällään, tämä koko meidän teollinen tekeminen. Ja mun tavoite ja Tigertechin tavoite on täällä lisätä nuorten kiinnostusta teollisuutta kohtaan, opettaa nuoria, mitä tämä ala on, ja sekä vanhempaa ikäpolvea, jotka on ollut pitkään tällä alalla. Täällä löytyy varmasti monia asioita, mitä me ollaan vuosien varrella vaan totuttu tekemään ja ollaan unohdettu se kehitys ja teknologia. Isot kiitoksethan menee mun yhteistyökumppaneille, jotka on PLM Group, Genex, CamCut ja Kestuls. Isot kiitokset heille. He ovat auttaneet mua laittaa tämän koko härdellin pystyyn ja auttanut yrittäjää hädässä. Tässä oli Tigertech Oyn pieni pajaesittely. Toivottavasti te jäätte kanavalle kuuntelee. Täältä löytyy mun sosiaaliset mediat ja käykää seurailemaan, niin tulee lisää aivan varmasti hassun hauskoja videoita ja myöskin opettavaisia videoita sinne toiselle puolelle, missä sitten on mahdollista oppia, mitä tää kokonaisuudessaan on ja mitä täällä kokonaisuudessa tehdään. Kiitos!